Verävia on valtakunnallinen myynnin edistämistoimisto. Yhtiön historia juontaa syksystä 2009. Tällä hetkellä meillä on 4 toimialaa. Me tehdään valtakunnallista tuoteesittelytoimintaa, meillä on valtakunnallista menekin edistystä ja hyllytystoimintaa. Sitten tehdään kaupallisia tapahtumia lähinnä kauppakeskuksissa, isoissa ostoskeskuksissa. Myös sitten meidän asiakkaille tehdään yritystapahtumia. Autetaan myös meidän asiakkaita tekemään kampanja- ja markkinointisuunnitelmia. Meidän merkityspalvelu eroaa jonkin verran meidän kilpailijoistamme. Olennainen ero siinä on, että me raportoimme tekemistä reaaliaikaisesti, joka tarkoittaa sitä, että asiakkaalla on aina luettavissa meidän raportit aina kuin hän haluaa. Raporttiin kuuluu kaupasta kirjallinen palaute ja sitten aina kun teemme tämmöisiä erikoisesittelyitä, me valokuvaamme ja laitamme sinne järjestelmään, joka toimii yhtenä laatuasiana. Pystymme varmistamaan, että laatu on kohdilla, asiakas näkee, että minkälaisia esittelyitä on kauppoihin tehty. Meillä on se paikallinen osaaminen ja tekeminen, se paikallinen tietotaito on meillä hanskassa. Meillä on alueellinen yhdyshenkilö, joka on sen alueen edustajan kanssa hoitavat tätä päivittäistä tekemistä, jolloin meillä on ne parhaat ihmiset siellä alueella aina saatavilla. Tuoteesittelypalvelu tarjoaa tuotteen myynnin edistämistä kaupoissa. Tuoteesittelypalvelut käytetään tuotteen lanseeramiseen tai tuotteen tunnettavuuden lisäämiseen kuluttajarajapinnassa meidän ammattitaitoisen tuoteesittelijän avulla. Ne eroavat kauheasti, riippuu asiakkaiden tuotteista ja ajankohdasta. Käytämme tehosteena muun muassa esimerkkinä, jos on joulupuuromaistetusta, niin konsulenttien ovat pukeutuneet jouluasuihin. Tai jos teemme esimerkiksi eläinten ruokamaistetusta, niin saatamme olla pukeutuneena esimerkiksi johonkin kissa- tai koirahahmoon. Tuotamme joko yksittäisiä tapahtumia tai voit meidän kanssa tehdä vuosisopimuksen, joka kattaa kaikki vuoden aikana tehtävät tapahtumat. Päivän sana on teemapromotapahtumat. Ne ovat kustannustehokkaita ja laadukkaita ja soveltuvat kaikkeen kaupalliseen ympäristöön. Teemaprojen ajatus lähti asiakkaiden tarpeesta tehdä erilaisia ja erottuvia tapahtumia. Teemapromo on tuloksellikas, kustannustehokas tapa tehdä näyttäviä, laadukkaita ja myyntiä edistäviä tapahtumia.